Yle Uutiset selkosuomeksi toimittaa Pertti Seppä. Suomenlahdella on tapahtunut onnettomuus. Onnettomuus tapahtui merellä lähellä Porvoon kaupunkia. Onnettomuudessa luotsivene kaatui. Veneessä oli 2 työntekijää. Molemmat kuolivat. Luotsin työ on ohjata tai opastaa laivoja satamaan. Luotsit tuntevat oman alueen vaikeat merireitit paremmin kuin vieraiden laivojen kapteenit. Vielä ei tiedetä, miksi luotsivene kaatui. Irakissa sota terroristijärjestö ISISiä vastaan on loppunut. Irakin pääministeri Haider al-Abadi kertoi asiasta. Pääministeri sanoi, että Irakin armeija valvoo nyt Irakin koko aluetta. ISIS valtasi isoja alueita Irakissa vuonna 2014. Irakin armeija on vallannut alueet takaisin. Irak on saanut sodassa tukea muilta mailta, esimerkiksi USA:lta. Afasia-potilaille toivotaan pitempää kuntoutusta. Afasia on kielellinen häiriö, joka tulee aikuiselle. Afasian takia ihmisen on vaikea ymmärtää ja tuottaa kieltä. Suomessa on 10 tuhansia ihmisiä, joilla on afasia. Afasian syy voi olla esimerkiksi aivovamma, joka tulee onnettomuudessa. Tavallisin afasian syy on aivoverenkierron häiriö. Dosentti Kati Reenval sanoo, että potilaiden kuntoutus loppuu usein liian aikaisin. Kuntoutus kestää 1 tai 2 vuotta, mutta se ei aina riitä. Reenval tutkii esimerkiksi, miten ihminen oppii kuntoutuksessa käyttämään abstrakteja sanoja. Esimerkiksi sellaiset sanat kuin ihana tai kamala auttavat ihmistä kertomaan tunteista ja mielipiteistä. Yleensä kuntoutuksessa harjoitellaan vain konkreettisia sanoja, esimerkiksi ruoka tai lääkäri. Dosentti Kati Reenval on yksi tutkijoista, jotka ovat kirjoittaneet ensimmäisen suomalaisen tietokirjan afasiasta. Kuopiossa suljettiin perjantaina aikakapseli. Se on tehty teräksestä ja puusta. Aikakapselissa on esineitä, kuvia ja kirjoituksia tämän ajan suomalaisilta. Tarkoitus on, että ihmiset aukaisevat aikakapselin 100 vuoden päästä, kun Suomi täyttää 200 vuotta. Tulevaisuuden ihmiset löytävät aikakapselista esimerkiksi muistitikun, CD-levyn ja lippalakin. Emme tiedä, mitä ihmiset ajattelevat tällaisista tavaroista 100 vuoden päästä.